Jatketaan vielä lauantai-pätkiä ja minä teen vielä yhden editotun. Yhden videon tosiaan tässä, niin mikä on editotin ohjelman kautta vedetty, niin testi tulloo vielä sillä, että minä tuossa varmaan hoksasin, mikä se voisi olla se vika, miksi se äänen ja videon ääni muuttuu siinä sillä, että se ei kohta puheen kanssa yhteen, niin tehdään vielä yksi pätkä, niin tälle päälle, niin katsotaan, että saadaanko siihen ratkaisu vai ei. Majatko tänne on rakennettu? Oho. No niin. Miten minä uskallan sen mennä? Saunahan se on kohta lähettävä tässä ja illan lauantain saana ja kahdesti viikko on saana aina. Lauantaisin, keskiviikkosi ja lauantaisin on meillä virallinen saunapäivä. Ja näin ikäästi. Ja paljon lähtee taas käyttöön tuossa, kun saa ne pohjistustabletit ja semmoset, niin ei tarvitse joka kerta tyhjentää sitä jo näin, niin saa sitten lisää paljon videoita ja näin, että siellä uiskennellaan ja ollaan. Ja varmaan meillä on vaimon kanssa semmonen kahdenkeskinen paljon ilta sitten, että vie lapset mummolle ja kahdesta ollaan siellä, niitä juttuja ei sitten kuvata, että mitä me siellä paljussa sitten tehdään, mutta eiköhän siellä kannikka latise, kannikka lotise veden tahis, loske lotina kääpi, nopeus työnnöllä mennään sitten. 4K60 on sitten nämä pätkät kuvannut, että se on ihan samaa tyrkkiä nämä blogit, kun YouTube tukkoo tätä 4K:ta, niin 4K on vaan ulos kaikki, 4K60, että kaikillahan ei varmaan vehket riitä, mutta laatuja pystyy muuttamaan, että kukin kahtoo sitten, ja ketkä pystyy 4K:na kahtamaan, ne voi kahtoo 4K:na, ja jotka kahtoo 1080, ne kahtoo sillä, mutta parhaalla mahdollisimman laadulla, kun löysin nämä logit näin ulos, niin sitten se ei ole siitä kiinni. Ja näin niin. Mutta näihin pätkien, nyt minkä minä tekin vielä tein, niin katsotaan nyt, että olisiko ne äänet tässä editoidussa videossa nyt kohilla. Ja näin. Kun minä olen tehnyt muutoksen tuonne editointiohjelmaan, minkä minä eppelen, että mistä se vika johtuu. Niin. Mutta ei, mulla on tämä kummosempi. Tämä on oikeastaan tämmöinen testivideo oikeastaan, mutta tämä kiimuttaa, katsotaan, miten käy. Onko äänet kohdilla vai ei.